tänään meille esiintyy taikuri suoraan Tampereelta, Lauri Koskinen. Käydään katsomassa Laurin temppu. Moikka, mä oon Lauri Koskinen, se nuorempi, ja tänään mä haluan kertoa teille tarinan tästä mun joulusta. Olisin kuulunut 12-vuotias, kun mä sain joululahjaksi tämmösen siististi pakatun paperipussin. Ja sen pussin sieltä löytyy Rubikin kuutio. Yksi vaikeimpia kumpeilla, mitä maapäällään kantaa. Mä oon innoissani siitä, koska tälleenhän se on aika kivan näköinen, kaikki värit on kohdillaan ja mitä sekamelaska on. Mutta tyhmänä nuorena lapsena päätin kuitenkin sekoittaa sen. Ja mua ärsytti tosi paljon, koska en mä osannut ratkaista tätä. Ja netistä mä osannut löytää oikeita ohjeita tähän näin. Mä vaan toivoin, että voisimme mennä ajassa taaksepäin siihen, kun se kuutus kokonaan ratkaistu. Se oli tällä tavalla semmoisen varmaan 5 päivää, kun päätin heittää sen seinään, kun meidän jaksoilla. Mutta jos voitamme niin vaan ajassa taaksepäin, se on nyt noin 20 siirron pää siitä, että se on ratkaistu. Mennään ajassa taaksepäin siihen, kun se oli enää 10 siirron päässä. Mennään siihen, kun se oli enää 5 siirron päässä. Mennään siihen, kun se oli enää 1 siirron päässä siitä, että se on kokonaan ratkaistu. Ja tällöin musta tuli taas toinen. Mutta eikö se aika hauskaa, jos rubinkuutio voisi sille heittää ilmaa ja ottaa ilmasta kiinni. Ja se olisi niin kuin silloin ratkaistu. Musta aika hienoa. Mutta mä en tiedä, onko se mahdollista. Koska jos rubinkuutio sekoittaa tällä tavalla, niin on aika hyvin sekaisin. Vaikka sitä kääntää kerro silti sekaisin, mutta oikeastaan vaikka se heittää ilman, ottaa ilmasta kiinni. No, joulun aika kaikki mahdollista. Hyvää joulua! Kiitos paljon Laurille. Käy tsekkaamassa Laurin sivut ja somet tuolta alhaalta videon tiedosta. Käy kurkkaamassa ennen video ja kirjoita alas kommentteihin, että mitä pidit. Nähdään huomenna. Moi moi!